15.8.2023 ja aloitettiin tuossa ihan tasalta, vaikka meinattiin unohtaa tämä lähetys, kun alettiin jo puhumaan näistä asioista niin innoissaan. Vähän pahalta kalskahtaa tuo nimi, että, mutta se ei vissiin olekaan kauhean paha, vaan aika mahtavat kellot siellä kumiseevat. Ei, sehän oli tarkoituksellinen provokaatio, koska kun Kintsu aina kyselee, että no mitä pannaan otsikoksi, niin sitten kun mä oon tässä vähän vahingossa ohimennen kuunnellut joitain nimeltä mainitsemattomia muita striimaajia, niin mulla on tullut semmoinen olo, että tää on jumalauta semmoinen niinku tuomiopäivän pasuunat niinku kalkattaa joka suunnasta, ja sitten kaikilla on jotain niinku tämmöisiä hyvin, jos ei nyt suorastaan negatiivisia, niin ainakin niinku synkkäpainotteisia uutisia, joita he tosi mielellään niinku hokee ja toistaa. Ja niin kuin sä ehkä tiedät, ja me ollaan puhuttukin tästä, että me tarvitaan myöskin niinku yhteiskunnallisesti jotain sellaista niinku positiivista ja fokusoida siihen, että mitä oikeastaan taustalla sen kaiken tuomiopäivän kalkatuksen alla tapahtuu. Ja sen takia musta oli hyvä, kun sä otit tuonne klikkibeitti tuohon esiin, koska se oli just tarkoitettu mun puolella, koska mähän en silloin, kun mä teen itse noita YouTube-videoita tai striimauksia, niin mähän en juurikaan niin otsikoilla tavallaan niin kuin leveille, vaan ne on niin kuin niitä tylsiä höpölöpö-otsikoita, mitä mulla on. Mutta että tämä on niin kuin musta tosi oivallinen tämä Atomistudio ja tämä teidän konsepti just senkin takia, että täällä on tosi monen näköisiä ihmisiä puhumassa. Eli ihmisillä on myöskin mahdollisuus saada aika laajaa niin kuin perspektiiviä, mutta niin kuin tuossa aikaisemmin ennen kuin aloitettiin, niin puhuttiin siitä, että nyt tapahtuu niin paljon semmoisia positiivisia asioita, mistä aivan liian vähän meillä puhutaan. Niin ehkä me voitaisiin tänään puhua niistä. Niin, no sä mun mielestä heitit aika hyvän semmoisen, niin koska se ei tullut multa, niin mä halusin niin avata ehkä sen. Sä sanoit, että näyttäisi siltä, että Argentiinassa, jossa on niin tämmöinen äärimmäinen inflaatio, joka nyt ylittää sitten jo reilusti 100% inflaation, joka on jo aika huikea. Tarkoittaa, niin kuin, että kaikki on tuplasti kalliimpaa. Ja varmasti vielä sitten, kun siihen tulee se 50 ja toinen satanen päälle, niin se alkaa olla jo tavallisen ihmisen kukkaros iso. Mutta sä sanoit musta tosi tärkeän pointin, että se mitä siellä taustalla tapahtuu, on se, että siellä onkin presidentti, jonka missio on lopettaa keskuspankki. Ja tämä on mun mielestä tosi tärkeä asia niin kuin ymmärtää, että mitä siellä taustalla tapahtuu. On, siellä on tosissaan inflaatio iso ja sitten siellä on nämä lainan korot, eli mikä on niin kuin meillä euriborit ja mikä on noussut ihan törkeänä meillä, mutta siellä on noussut paljon enemmän ja siellä on tosissaan tämmöinen presidenttiehdokas, jonka kampanjassa on, että hän haluaa lopettaa keskuspankit. Et katsotaan, miten pääsee vai tapetaanko sitten jo alkumetreillä. Tämä onkin hyvä. Itse asiassa mä ajattelen sen vähän silleen, että kun mun, ja tämähän on niin kuin tavallaan se mun perspektiivi ollut jo pitkään, että kaikki mitä me nyt nähdään on niin kuin periaatteessa showta. Eli mä ajattelen sen niin, että kaikista kamalimmat ja hirveimmät tyypit, jos me puhutaan nyt vaikka näistä globaaleista yrityksistä, BlackRockeista ja Vanguardeista ja puhutaan vaikka Soroksesta tai Rockefellereista ja muista, että ne on tietyllä tapaa niin kuin jo riisuttu vallasta, mutta tietyt struktuurit täytyy tulla niin ihmisten oivallusten kautta niin niiden hajoaminen. Eli just se, että jos keskuspankit vaan revittäisiin alas eikä ihmisille annettaisi mahdollisuutta nähdä sitä että konkretian tasolla, että mitä keskuspankit on vaikka saanut aikaiseksi ja olla tavallaan niin kuin myöskin todistamassa sitä, niin silloin se olisi vaan niin, että joku vaan veisi meitä niin kuin pisteestä Ö pisteeseen C ja ilman, että meillä olisi niin kuin osuutta asiaan. Ja musta on hirmu tärkeää, että tämmöiset presidenttiehdokkaat tai poliitikot, jotka tuo näitä uusia tavalla agendoja, eli juuri tämä, että hei, mä haluan, että keskuspankki hajotetaan, niin mä väitän, että se saa tyyliin 100% kannatuksen Argentiinassa tällä vauhdilla, tällä inflaatiovauhdilla. Niin siinä tavallaan niin kuin toteutuu se kansan tahto, joka on se valkohattujen agenda, on se, että ihmisten täytyy itse saada olla mukana siinä niin sanotussa uudessa talousvallankumouksessa ja olla osasi. Koska jos se tulisi ylhäältä alaspäin pelkästään niin, että Trump sanoisi näin tai Putin sanoisi näin tai joku auktoriteetti sanoisi näin, niin meillä heräisi suurempi vastustus siihen tietenkin. Jännä juttu, kun just puhuttiin tuossa, kun sanoit, että sä et seuraa oikein ketään nyt, niin mä oon just tänään katsonut pari sellaista videota, missä just niin kuin tätä toitotetaan, että kun me ollaan niin sellaisia auktoriteettiuskovia, että meille niin kuin opettajat sanoo, mitä tehdään, pankki sanoo, miten kulutetaan, miten korkokattoja otetaan ja mihin osakkeisiin sijoitetaan. Ja meidät on opetettu sellaiseksi, niin kuin, että me joku lääkärit kertoo, mitä tehdään terveyden kanssa, niin se on just se, mikä meidän pitää unohtaa ja meidän täytyy niin kuin vaan lähteä seuraamaan sitä omaa sydäntää ja
ja sitä omaa intuitiota, eikä kuunnella ollenkaan, koska nehän sanoo just oikeasti hirveän radikaalia sanoa, mutta ne sanoo periaatteessa just 100% sitä, mitä sun ei kannata tehdä. Joo, ja siis mä luulen, että melkein varmaan tässä vaiheessa jokaisella maailman ihmisellä on jonkunlainen kokemus siitä, että ne on seurannut niin sanotusti virallisia ohjeita ja joutunut huomaamaan, että viralliset ohjeet on aina vienyt ne jonnekin niin kivikkoon tai metsikkoon. Että oli se sitten terveysasia tai rahoihin liittyvä tai ajatellaan nyt vaikka esimerkiksi, että sijoitusneuvoja, mitkä on tullut vaikka pankeilta tai mitä, mihin tahansa, niin kuin ruoka tai lääkkeet tai ylipäätään. Et, ja tätä mä toistan ehkä vähän liian usein, mutta itse kun mä oon ollut semmoinen vastarannan kiiski niin kuin ihan lapsesta asti, että mä oon niin kuin aina ollut sitä mieltä, että se ei ole hyvä syy, että joku sanoo, että tee näin, koska mä sanon niin, vaan se pitäisi pystyä perustelemaan, että minkä takia sä sanot noin ja kenen niin kuin uskomuksiin tai mihin tämä niin kuin perustuu. Ja sit miettii, että vakuuttaako se sut. Ja sit sä toimit ehkä sen mukaan, jos se tuntuu siltä, että se resonoi. Eikä niin, että me ollaan kunnon oppilaita, että koulussa me yritetään saada se 10 ja olla kilttejä tyttöjä ja poikia ja pärjätä elämässä. Ja sit me jatketaan sitä niin kuin kunnes joku katkaisee sen kamelin selän. Et sit viimeistään, kun me ollaan eläkkeellä, niin me huomataan, että meitä on kusetettu jonkun eläkejärjestelmän kanssa niin kuin mennen tulleen. Tämä on tosi tärkeä, hyvä, että ihmiset puhuu siitä. Et en mä ole sitä mieltä, että kaikkien tarvitsisi olla samaa mieltä kaikesta, vaan ehkä se on just tosi hyvä asia, että me ollaan vähän eri mieltä asioista, koska sit me ei ainakaan olla kaikki samasta muotista seuraamassa niin kuin sokeina lampaina, vaan jotain, joka sanoo, että tehkää näin. Et siinäkin mielessä mä en niin kuin tämän hetken yhteiskunnallista ristiriitaa niin kuin sille heilauta mua, koska mä ajattelin, että se on ihan tervettä, että me ollaan eri mieltä ja ajatellaan asioita vähän eri lähtökohdista. Mutta jokaisen vastuullahan on kuitenkin sitten itse viime kädessä, niin kuin sanoit, niin löytää itsestään se vastaus, eikä ulkopuolelta. Ja tämä on nyt just sitä ydintä, missä me ollaan, että meidän täytyy ensin oppia kuulemaan se, niin kuin se, että mikä on tässä yhteiskunnassa se meitä kaikkia eniten hyödyttävä suunta mennä. Ja sitten meidän pitäisi yrittää löytää se sopu, että miten me tehdään se yhdessä sen sijaan, että me tapellaan lättymaasta jossain ryhmissä aamusta iltaan, niin että okei, että no miten me hoidetaan vaikka vanhustenhuolto tai miten me tehdään vaikka ihmisille, jotka elää köyhyysrajan alapuolella. Ja tavallaan, niin kuin, että kun maailma on niin täynnä oikeita ongelmia, niin että miten me lähdetään niitä yhteiskuntana ratkomaan. Et silloin niin kuin tämmöiset ego-kamppailut ei ole enää niin välttämättömiä. Niin, ehkä tässä ajassa justiinsa niin kuin lähdetään just tämmöiseen lättymaahan tai sitten miettimään jotenkin poliitikkoja, jotain vanhoja tekstiviestejä tai kirjoituksia. Se huomio menisi tähän kohinaan, eikä siihen oikeaan asiaan. Mutta sitten sillehän meitä on harhautettu niin kauan kuin media on ollut, no ehkä jopa roomalaisten niin kuin taisteluareenolta asti, niin annetaan viinaa ja sirkushuveja kansalle, niin tavallaan pysyy hiljaa ja vältetään niin kuin se seuraava kriisi siinä. Tämähän on, niin kuin mediasta tuli mieleen nyt hyvä aasinsilta siihen, että mikä on musta todella mielenkiintoinen kehitys. Et Maikkari, eli Mainos TV3, joka on CNN:n alainen, eli CNN:n tytäryhtiö, niin on tällä hetkellä helvetinmoisissa vaikeuksissa. Ja tämä on musta tosi mielenkiintoista, että vasta alle vuosi sitten, olisiko se ollut niin, että ne tämän vuoden alussa niin muutti sinne uusiin uudistettuihin tiloihin ja laittoi sinne tosi paljon rahaa. Nyt siellä on todella isot vaikeudet. Ja mä tietysti, kun mä seuraan itse tuota Stellaria ja tuota QFSn kehittymistä, niin näen sen niin kuin indikaationa siihen, että näitä isoja firmoja ja isoja uutistoimistoja ja farmaseuttisia firmoja, niin kuin Johnson & Johnson ja Novartikset ja jossain vaiheessa varmasti Pfizerit ja muut, BlackRockit, Vanguardit ja kaikki nämä tämmöiset megalomaaniset tuottoyritykset, niin tulee Stellariin ja siinä ohessa ne tietyllä tapaa niin kuin palaan näihin Trumpin executive ordereihin. Mä yleensä tykkään puhua niistä joka striimissä, koska ne on tärkeä globaali muistutus sille, että ne executive order antaa USA:n tavallaan sille, kuka siellä on puikoissa, niin mandaatin takavarikoida mistä tahansa maailmasta, niin kenen tahansa omaisuuden ilman erityisvaroitusta, jos ne on osallistunut näihin rikoksiin, joita nämä executive orderit niin kuin pitää sisällä. Eli rikosihmiskuntaa vastaan, joka on nämä piikit, muun muassa ihmiskauppa, lapsikauppa, orjakauppa, adrenokromikauppa, sikiökauppa, ja sitten mennään vaalivilpin rahoitamiseen tai ulkopuolisen sotakoneiston käyttämiseen, vaaleissa sekoantamiseen ynnä muuta. Että tavallaan
tässä on, me ollaan niinku keskellä semmoista tilannetta, jossa executive ordereiden avulla niin otetaan näiltä isolta firmoilta tietty osa omaisuutta, joka kuljetetaan Stellariin hyväntekeväisyysprojekteihin. Tällä hetkellä Stella Rasche, joka pitää niinku Stellaria, eli lohkoketju Stellaria niinku hallussaan, on mandatoinut, että ne rakentaa siellä valtavia humanitaarisia projekteja. Ja siellä on paljon tämmöisiä arktisen alueen projekteja, ne rakentaa Trans-Siberian pikajunia, erilaisia niin Pohjanmeren alueelle, sinne on tulossa vaikka minkälaisia mielettömiä projekteja ja uusia energialähteitä ynnä muita, ihan muutama vaan mainitakseni, niin näiden rikollisyritysten varoja, kuten CNN, ja mä väitän, että myös Mainos TV, joka on kuitenkin ollut mukana niin kuin kusettamassa meitä kaikkia ja jakamassa meille niin kuin valheellista tietoa ja painostamassa meitä ja aivopesemässä ja kaasuvalottamassa meitä niin kuin monta vuotta, niin näiden varat siirretään tavallaan näihin uusiin humanitaarisiin projekteihin, joiden tehtävä on sitten tietyllä tapaa niin kuin luoda ihan uutta elinvoimaista niin kuin ihmisille suunnattua maailmaa. Se oli pitkä kommentti, mutta oli pakko tai heittää tähän, koska tämä on ihan, siis tapahtuu niin kuin meidän silmien alla tämä rakentaminen. Eli näetkö sä tämän tilanteen sitten, että tämä on niin kuin showta sen takia, että ihmiset heräisivät? Ehdottomasti, koska meillä ei ole tällä hetkellä valmiuksia siirtyä mihinkään uuteen maailmaan ennen kuin se loppuporukka, jota me ei olla enää sitä porukkaa. Me ollaan tavallaan niin kuin siellä heräämisen niin kuin lakipisteessä jollain tapaa. Et me ollaan nyt siellä huipulla ja sitten meillä voi tietenkin olla sinne kaikista huippuimpaa matkaa vielä, mutta mä oon sitä mieltä, että ihmisen niin kuin mieli pystyy vaan rajalliseen niin kuin vastaanottamiseen. Et jos me tiedettäisiin kaikki maailman niin totuudet, todennäköisesti niin me menetettäisiin ehkä meidän järki. Et meillä on kaikilla niin kuin se oma toleranssi. Kaikkien ei musta tarvitse tietää kaikesta kaikkea, vaan me voidaan niin kuin jaottua niin kuin siinä janalla eri tietoisuudet tasolle siitä, että mitä meille on tehty, kunhan me ollaan tietyllä tapaa yhtä mieltä siitä, että Kabal on hallinnut meitä ja vienyt meiltä niin kuin semmoisia niin kuin universaaleja, aika isoja niin kuin onnellisuuden elementtejä pois. Jos mietitään niin kuin köyhyys tai nälänhätä tai ylipäätään niin kodittomuus tai köyhyys, sairaudet, jotka ei ole niin kuin välttämättä mitenkään luonnollisia, vaan on tekemällä tehtyjä niin kuin ihan tietyillä piikkiohjelmilla, ruoan keinotekoistamisen avulla ja myrkyillä, ympäristömyrkyillä, kasvimyrkyillä ja elintarvikemyrkyillä ja väreillä ja kaikilla mahdollisella. Eli mä ajattelen silleen, että se ei ole yksistään, kun mä sanon nämä, niin yksikin niistä olisi jo niin kuin valtava rikos ihmiskuntaa vastaan. Mutta sitten kun sä pistät ne kaikki siihen pöydälle ja sanot, että hei, tämmöistä meidän elämää, että se ei ole luontaisesti tämmöistä, siitä on tehty tämmöistä. Niin silloin me aletaan niin kuin vähän ehkä ymmärtämään sitä, että jos ei se porukka, joka vielä ei näe mitään ongelmaa, niin ei herää. Niin me ei yksistään voida muuttaa sitä, koska niiden kaikkien täytyy herätä jonkunlaiseen ymmärrykseen siitä, että mitä täällä on tapahtunut. Niin ja sitten vielä kieltämällä kaikki vapaa energia, mitä on oikeasti, niin, mikä voisi pelastaa joka ikisen ihmisen kaikelta kurjuudelta ja köyhyydeltä. Joo, ja sitten niin kuin sit siihen, kun sä lisäät vielä, että kohta niin kuin meidän pitää maksaa hengitysveroa varmaan, että mä näkisin, että hulluuden, niin kuin, että meille lyödään niin, kuin niin kreisejä juttuja päin näköä, vaan jotta ihmiset heräisi. Eli just tälle, että hengitysvero tulee varmasti kohta, että jos sä mietit minkälaista, ja mä en nyt tarkoita sitä, että enkö mä näkisin, että poliittisesti, niin myös suomalaisissa puolueissa on paljon sellaista, että ne on mennyt ihan johonkin tuommoiseen, niin jos nyt halutaan käyttää tätä vähän kulunutta teemaa jo, että vasemmistoagenda, oli se sitten voke-agenda, niin kuin sateenkaari-agenda tai oli se sitten ilmastoagenda tai mikä tahansa, niin nämä on tavallaan ulkopuolelta tulevia kontrolliagendoja, joiden tehtävä on vaan niin kuin supistaa meidän elintilaa, viedä meiltä verojen muodossa kaikki mahdollisuudet hyvinvointiin, jos ei tässä kohtaa ihmiset tajua sitä. Ja sen takia mä luulen, me tullaan näkemään vielä tässä seuraavan ehkä jopa vuoden ajan vielä, niin äärimmäistä kiristystä, jotta ihmiset on ihan se, että vittu nyt oikeasti riittää. Se ei ole riittävästi, että vain meille riittää, vaan se pitää tulla kaikille se fiilis, että vittu nyt riittää. Joo, ei se niin kuin
ei todellakaan riitä vielä millään tavoin. Et vaikka ihmisiä koko aika vaan niin kuin tajuaa enemmän tätä asiaa, niin kriittinen massa ei ole vielä saavutettu. Et kyllä tähän pitää niin kuin ihmisten läheisten sairastua näistä piikeistä ja tulla uudet lockdownit ja lainojen korot nousta vielä huimasti plus ruoka. Joo, ja sitten mä palaisin vielä tuohon. Tästähän me ollaan puhuttu varmaan aikaisemminkin, että viime vuoden lopussa niin tuli uusi ulosottolainsäädäntö, josta mä taisin mainita, ehkä sä muistatkin tämän, mun mielestä me sunkin kanssa puhuttiin tästä, että kun aikaisemmin oli niin, että jos ihminen menetti luottotietonsa, niin sen jälkeen, kun se on maksanut velat, niin sillä meni 3 vuotta, että se tavallaan piikki oli puhdas. Niin nyt on uusi lainsäädäntö tullut, joka tuli tosiaan viime vuoden lopussa, semmoinen, että sä saat kuukaudessa sun luottotiedot takaisin siitä, kun sun velat on maksettu. Mä tavallaan mietin, että mikä on semmoinen orjuutusagenda, jossa ulosotto tavallaan seuraamuksia lievennetään. Mulla on tämmöinen yksi mahdollinen skenaario, mitä mä oon miettinyt, että mitä tässä tarkoituksella tehdään, on se, että, ja tästä täytyy nyt muistaa, mistä perspektiivistä mä katson sitä asiaa. Eli mä katson sen siitä perspektiivistä, että meillä on valkohatut, joka on monelle tosi vaikea konsepti ylipäätään hyväksyä, että näin voisi olla, että olisi taustalla joku porukka, koska se ei niin kuin suoranaisesti näy, ellei sä tiedä, mistä etsiä sitä. Sä niin kuin tässä arjessa, jos sä meet niin kuin kotoota kauppaan ja luet lehtiä ja kuuntelet uutisia, niin eihän siellä ole, niin kuin, siellä ei ole mitään muuta kuin ehkä numero 17, joka toistuu tiettyjen uutisten yhteydessä tosi usein. Silloin yleensä tietää, että on kysymys valkohattujen projekteista. Niin mä ajattelen sen niin, että jotta me voidaan saavuttaa se tila, jossa ihmisten esimerkiksi velat voidaan antaa anteeksi, niin sehän täytyy tapahtua romauttamalla tämä nykyinen järjestelmä. Eli se tarkoittaisi käytännössä sitä, että ajatellaan niin kuin ihmisiä, joilla on vaikka asuntolaina tai lainoja, jotka oli, joilla on paljon velkaa, niin nehän tekee kaikkensa yleensä niin kuin hoitaakseen ne niin kuin kunnolla, koska se pelko on se, että ne menettää kotinsa. Tämä on niin kuin yksi tämmöinen tavallaan kannustin sille, että miksi hoidan asiani. Ja monethan pyrkii yksilöinä suunnittelemaan elämänsä mahdollisimman hyvin, jotta selviäisivät tästä oman perheensä kanssa. Ja tämä on niin kuin mun mielestä niin kuin tämmöistä ihan normaalia yksilöllistä selviytymistrategiaa. Mutta jos me ajatellaan, että me haluttaisiin, että kaikki romahtaa, jotta kaikki muuttuisi, niin mehän pitäisi aiheuttaa niin kuin täydellinen romahdus yhteiskunnassa. Ja nyt kun me ollaan puhuttu tästä niin kuin jo pitkään, että Klaus Schwabin Great Reset on sitä, että sitten tulee UBI ja sitten me kaikki syödään hyönteisiä ja sitten kaikki tehdään tätä. Eli se on tavallaan se on se katastrofin niin kuin kaikista negatiivisin näkemys. Ja tämä on se, mistä mä tuun. Tämä ei ole muuttunut mulla juuri mihinkään, tämä on vaan ehkä tarkentunut vielä enemmänkin. Että mä taas ajattelen sen niin, että monet meistä tekee työtä, orjatyötä, orjapalkalla ja selviytyy päivästä toiseen niin kuin hikisesti. Ja se ei ole ihmisen elämää se. Ihmisen elämä on se, että sen ei tarvitsisi huolehtia rahasta, eikä sen tarvitse koko ajan miettiä, mistä se seuraava palkka tulee, tai ylipäätään mitään tämän tyyppisiä niin eksistentiaalisia niin kuin asioita. Niin mun näkemyksen mukaan niin se romahdus täytyisi tehdä silloin juuri niin kuin se tehdään nytte. Eli nostetaan korot helvetin korkealle, ajetaan ihmiset niin ahtaalle, että suurin osa meistä niin ei pysty selviytymään mitenkään meidän veloista, vaan että me kaikki kerta kaikkiaan, niin kuin, meidän on pakko luovuttaa, me menetetään työpaikat, niin kuin moni on menettänyt nyt jo työpaikkansa lockdownien aikana. Sen jälkeen, nyt kun katsotaan suomalaisia pienyrityksiä, kuinka monet menee konkurssiin, se tarkoittaa sitä, että pikkuhiljaa tätä vanhaa maailmaa ajetaan niin kuin alemmaksi ja alemmaksi ja alemmaksi. Ja silloin, niin jos ajatellaan, että valkohatut olisikin siellä, sen jälkeen kun kaikki on viety, niin me ollaan tavallaan niin kuin nollapisteessä. Ja sen jälkeen meidän olisi paljon helpompi ehkä niin kuin ottaa vastaan myöskin siinä niin kuin todellisen hädän tilassa. Koska muistatko silloin, kun tämä alkoi, tämä koko kuujuttu? Silloinhan aina puhuttiin siitä, että ihmiset ei usko, vaan niille pitää näyttää, miten asiat. Eli niitä pitää tietyllä tapaa, mä tulkitsen sen myös niin, että ihmiset pitää viedä kaikki toivo ensin, jotta ne tajuaa, että ei enää ikinä tätä. Että nyt riittää. Ja mä ajattelen sen niin, että niin kauan kuin me yksilöinä voidaan niin kuin selvitä siitä arjesta ja kitkutella, se ei ihan niin kuin ehkä toimi sitten semmoisen resetoinnin tavoin, tiedätkö? Ja tämä on niinku ehkä yksi semmoinen niinku positiivisella tavalla niinku tuomion päivän niinku skenaario, että me kaikki menetetään meidän työt, meidän kodit, meidän omaisuudet niinku semmoisella jonkunlaisella tietoisuuden tasolla, mutta esimerkiksi se lainsäädäntö, että kuukauden päästä saat tyyliin sun luottotiedot takaisin siitä, kun sun velat on maksettu. Silloin me voitaisiin laittaa se globaali velkojen anteeksianto kaikille. Eli silloin kaikki saisi velkansa anteeksi. Ja silloin niinku tavallaan me päästäisiin seuraavaan
seuraavaan vaiheeseen. Tämä on niin vaan yksi semmoinen, mitä mä, sori, että mä jauhan tätä pitkään, mutta tavallaan yritän siinä selittää niin, niin selkeästi sen, että kun ihminen on niin monimutkainen, että niin kauan kuin sillä on jokin mahdollisuus pienellä niin kuin kitutuksella selvitä, niin se ajattelee, että joo, mä selvisin. Se pitää tulla tavallaan sieltä niin, niin persmunista se desperaatio siihen tilanteeseen, että vittu mikä maailma, että kaikki on viety. Ja sitten sen jälkeen niin me ei anneta sen enää ikinä tapahtua. Ja se on se, niin kuin, mitä mä katon tulevaksi. En innolla tavallaan, koska niin kuin, sehän on ihan katastrofi meille kaikille. Mutta mä näkisin, että se on vaan niin kuin, tilapäinen katastrofi. Koska nämä kaikki varat, esimerkiksi puhuttiinko me sun kanssa silloin siitä White Spiritual Boy Trustista viimeksi? Mä en tiedä, me voidaan sitäkin vaikka puhua kohta, jos sä haluut, mutta anyway, siis sori, että mä nyt jäin tähän vähän niin kuin jumiin, mutta tämä olisi musta tosi tärkeää ymmärtää, että ehkä jos ajattelee sen niin, että meitä tarkoituksella työnnetään kuin lampaita karsinaan, jotta meillä olisi mahdollisimman tiukkaa, mahdollisimman ahdasta, jotta me sanottaisiin, että vittu, nyt ei enää mitään tällaista. Tai kiellettäisiin maksamasta pankeille meidän lainoja ja sanottaisiin, että vittu, en todellakaan maksa tämmöistä paskaa ja mä en lähde tästä talosta mihinkään tyyliin. Että jonkunlainen kapina nousisi. Mun täytyy näyttää tästä Juhanin kommentti, koska hän suhtautuu vähän skeptisesti tähän, että miksi pitää ihmisten menettää kotejansa? Siksikö, että heräävät kyllä nämä perustelut asioihin kyllä jopa naurettavia ja samaa valkohatuista? Se on sama mun mielestä niin kuin siinä piikissä. Et niinku, kyllä mäkin niinku luulin, että muut menee työt, jos mä en ota sitä piikkiä, mutta sitten mä kuitenkin vaan niinku ajattelin, että no katsotaan sinne ihan loppuun saakka. Tämä voi olla ihan samanlaista pelottelua, että en mäkään halua menettää tätä kotia, mutta katsotaan sinne ihan loppuun saakka. Ei välttämättä menetä kotia, vaan joutuu menee sinne ihan pelon viimeiseen hetkeen. Niin, ja nimenomaan siitähän mä puhuinkin, että se on se pelkokerroin, mitä meissä niin kuin mitataan tällä hetkellä. Että kuinka paljon me pelätään ja kuinka paljon me suostutaan niin kuin ottamaan paskaa niskaan ennen kuin me sanotaan, että nyt riittää. Ja tavallaan sitten tässähän on niin kuin kaksi perspektiiviä, että toisaalta niin kuin voisi myöskin ajatella niin, että esimerkiksi mitä mä itse teen suurimman osan mun valveilla ollut ajasta, niin kuin, että mä tutkin sitä, mitä on tulossa. Koska se on musta paljon kiinnostavampaa kuin se, että mistä me lähdetään pois. Mutta se ehkä johtuu taas sit siitä mun salaliittohistoriasta. Että mä oon ehtinyt sen 25-30 vuotta jo niin kuin tiedostaa, että mitä kaikkea meille on tehty. Ja siinä ei ole mulle enää mitään kauhean uutta tai kiinnostavaa. Että mua enemmänkin kiinnostaa, että no, kun me sitten siirrytään seuraavaan vaiheen, niin mitä sitten tapahtuu. Ja tavallaan niin kuin ne, jotka on nyt herännyt, nämä suurin osa näistä, jotka on tosi negatiivisia, nehän on aika tuoreita heränneitä. Eli ne on niin kuin herännyt siihen, että maailma on kamala paikka ja että kabal on kauhea porukka ja että ne syö ihmisiä ja pikkulapsia ja uhraa niitä. Ja koska näin on, niin mikään maailmassa ei voi muuttua, koska kukaanhan ei nyt missään tapauksessa sellaista pahuutta voi mitenkään puhdistaa tästä maasta. Tämähän on niin kuin tavallaan tämä tarina. Ja jos tämmöinen ihminen haluaa uskoa siihen tarinaan, niin sehän on hänen oikeutensa uskoa siihen. Ja mulle taas se tarina on menettänyt merkityksensä jo pitkä aika sitten, koska mä näen, mitä taustalla tapahtuu. Mutta mä myöskin ymmärrän sen, että jos sä kiinnität kaiket päivät huomioon, jota vaan siihen tuomiopäivän kellojen kilinään, niin sä et oikeastaan paljon muuta näekään. Ja musta ehkä tärkeintä on se, että me tiedostetaan, millaisia meidän päättäjät on ollut. Millaisia päätöksiä ne on tehnyt ja kuka niitä on ohjaillut, mitkä ne on ne niin sanotut pahuuden voimat siellä taustalla. Mutta mä sanoisin näin, että jos me alistutaan sille, että nämä pahat voimat on niin kuin jotenkin voittamattomia ja ne on koko aika vaan jää eloon, vaikka me tehtäisiin mitä, niin missä on se voimaantumisen kokemus, mitä meidän ihmiskuntana pitää saada. Siitähän tässä on enemmänkin kysymys. Joo, ei tarvitse uskoa mihinkään valkohattuihin tai kuuhun ja muuhun. Pääasiassa uskoo siihen, että ihmiset tekee sen muutoksen. Että jokainen toki saa uskoa ihan mihin haluaa. Itse olen ihan vakuuttunut 100-prosenttisesti, että on valkohatut ja kuu on kertonut meille ja kertoo koko aika, missä me mennään. Niin ja mäkin tuosta kuusta mä haluan tähän sanoa, että mä ajattelen itse niin, että siis toi Q, mä taisin tämän viimeksi sanoa, mutta se on niin mielenkiintoista nyt tavallaan, että jos sä alat miettiä sitä niin kuin kuun tematiikkaa, niin sehän on silleen niin kuin tosi mielenkiintoista, että se on niin kuin tavallaan taaksepäin niin kuin droppaamaan meille tapahtumia, eli että ne tulee niin kuin aikajanassa niin kuin toisinpäin. Että jos silloin 2017 niin olisi ruvettu kertomaan, että mitä silloin tapahtuu, me oltaisiin ehkä pystytty loogisemmin seuraamaan sitä, mutta kun se onkin lähtenyt niin, että 2017 aloittiin droppaamaan sitä, mitä 2022 tapahtuu. Ja tavallaan ne aikalinjat niin kuin tulee lähemmäksi ja lähemmäksi toisiaan, ja yhtäkkiä me ollaan siinä, että kuun droppit loppuu.
loppu. Ja sitten me ollaankin tilanteessa, jossa alkaa tapahtua jotain ihan muuta. Niin tämähän on niinku tämmöiselle normaali ihmisen, jollekin niinku neiti etsivä salapoliisiaivoille vähän liian iso kakku. Mä itse ajattelen, että se on tietokoneohjelma, joka on laatinut tavallaan niin kuin arvoituksellisen suunnitelman, jonka tarkoitus on myöskin sitten välittää intelliä sellaisille, jotka on kiinnostunut arvotuksista. Ja mä itse ajattelen, että mä ehkä just kuulun sellaiseen porukkaan, että arvotukset on aina kiinnostanut mua tosi paljon. Ja sen takia niillä on ollut mulle joku ehkä enemmän symbolinen merkitys kuin mikään ihan konkreettinen niin kuin arkipäivän merkitys. Ja mä luulen, että kudropeissa on paljon semmoista symboliikkaa, joka tulee paljastumaan meille myöhemmin. Jos mietitään, että ne on sitten ehkä Looking Glassilla Allianssin armeija pystynyt esimerkiksi käydä katsomassa erilaisia niin kuin tulevaisuusskenaarioita, niin se saattaa olla, että ne alkaa pikkuhiljaa meille paljastumaan, että minkä takia asiat piti tehdä niin kuin ne on tehty.